oikein eri taakse ja vasen helppo. Ja pitkä oikein helppo, toistan eri taakse ja vasen helppo. Ja pitkä oikein helppo. Ja pitkä vasen loiva sumppuun. Eli pitkä vasen loiva sumppuun ja heti oikein eri, heti oikein eri. Ja pitkä vasen nopee. Ai sori. Ja oikein helppo. Ja vasen täys. Ja pitkä oikein helppo pello ympäri. Vasen loiva sisältä ylös ja oikein helppo 8. Lyhyt oikein eri. 100 vasen täys yli. Pitkä oikein eri pysy. Eli pitkä oikein eri pysy. Ja pitkä vasen eri. 250. Pitkä vasen K hämää 100. Tämä pitkä vasen K hämää 100 paikka. 100 oikein helppo. Eli oikein helppo ja vasen täys yli 100. Alhaalla pitkä oikein K. Alhaalla pitkä oikein K. 8. Vasen helppo suoraksi 100. Esi vasen helppo suoraksi 100. Hyppytäys 200. Pitkä vasen K8. Toistan pitkä vasen K8. Vasen täys 100. Oikea täys ja vasen täys 220. Oikein helppo pidä ja vasen helppo 151, eli oikein helppo pidä. Ja vasen helppo 151, oikea täys yli 180. Toistan oikea täys yli 180. Lyhyt vasen loiva taakse. Eli tulossa lyhyt vasen loiva plus taakse 100. Oikein eri. Eli oikein eri sisältä 8, vasen eri plus 100. Eli vasen eri plus 100. Oikea K yli sillan, tulossa oikea K yli sillan. Ja vasen eri ylös 8. Nyppytäys 100. Vasen täys 8. Eli vasen täys 8. Oikea täys ja nyppytäys 120. Vasen täys 100. Eli vasen täys 100. Pitkä vasen loiva. Ja oikea eri. 180. Eli tulossa oikea eri. 180 vasen oikein helppo sisältä 100. Eli vasen oikein helppo sisältä 100. Vasen täys yli 5. Vasen helppo 150. Oikein loiva 4. Vasen loiva. Ja oikein helppo ylös. 120, nyppytäys 120, toista nyppytäys 120, vasen helppo sisältä ja heti oikein loiva. Eli vasen helppo sisältä ja heti oikein loiva. Heti oikein loiva 200. Vasen täys sisältä yli 150, maali nyppytäys. Maali. Suhteessa paskin.